Kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan. Suomikin on sitoutunut turvaamaan perus- ja ihmisoikeudet kaikille. Kuitenkin syrjintä on täällä monille arkipäivää. Oikeus riittävään toimeentuloon ei toteudu kaikille. Naisiin kohdistuva väkivalta on vakava ongelma Suomessa. Älä käännä selkääsi. Ihmisoikeuksien puolustajia tarvitaan nyt. Tule mukaan tukemaan Ihmisoikeusliiton tärkeää työtä. Lahjoita nyt!